Tämä on Millan viimeinen pallojumppa tänä vuonna. Autotta luovisteen tietää sen sain, kun äsken luodustakaan elän näin. Mä hämmästyin niitä katselin vain, ja aivan kuin patsa siihen mä jäin. Kun luotin mitrapopin alle maan, niin seisoi enkeli vallina kai. Seuraava liike on lattialla oleminen. Tällä kertaa pallojen väliin. Heitellään palloa seinään. No joo. Tarvitaan isompaa palloa. Kevyt liike on paikallesi astun sydämeen. Tarja sinä rakas, ikävä on mulla. Siellä missä olet, sinne tahdon tulla. Rakkaan mielelle.
uskonnollista joulua. Ja älkää syökö suklaata liikaa, ettei lihoa liikaa. Ja katsokaa, minkä verran syötte, että joudutte sitten paastoamaan sen joulua ja joulun jälkeen. Lopuksi lauletaan kilisee, kilisee, kulkunen. Kilisee, kilisee, kulkunen, loisteessa nietosten joulua juhlimaan. Tyvät hiljalleen, joulun ja hainunteen alkiinittyjen. Kilisee, kilisee, kulkunen, helkkyyn, pälkkyyn. Kilisee, kilisee, kulkunen, loisteessa nietosten. Se on siinä. Hyvää joulua kaikille koko työpaikan porukalle.